Moi. Mä näytän pari kivaa tyyppiä. Mulle saa lähetellä viesti. Moi tube! Hauskaa. Joo. Odottakas. Ei tää Ame höpöttää. Kakkonen. Joo. Tää mun piti näyttää. Joka sanoo moi tube. Anastasia A. Anastasia väli A on 10 levolla. Joo, älkää antako siis niin nuoreita. Näin karhea. Mitä väliä? Joo, tämmönen tyyppi. Joo. Ja muuten nyt mä en enää päästä vidikeitä muita tyyppejä, kun mä en jaksa näyttää niitä koko aikaa. Oottakas, mä katson tän kaveripyynnön. Eka. Mä laitan ton tosta pois. Ei. Oho. Ja. Mä toivoisin, että niinku tuossa mun statuksessa lukee, että stylaskaa teidän videosta. Niin mä voin laittaa niitä vaatteita niin kuin mä oon nää laittanut, kun joku on tehnyt. Huonetta luvattais, koska vuonna 23 luvausta. Ottakaa. Mä ois tulla. Joo. Mun pitää mennä.